Kohta on kuolema taas. Juokse! Tämmönen örkkipörkki. Tällä kertaa. No. Hanet! Oliks sä? Oi saatana, tossa oikealla semmonen iso. Fuck. Nyt niitä on aika paljon sit. Vasen. En mä tiedä, kyllä se kohta lopettaa. Lopetti. Mä en tiedä, tuleeko toi pieni vielä. Ei tule. No viimeinen kerta meni niin pieleen, että mä haluan nyt uuden yrityksen. Ei tää nyt kuitenkaan mikään spurttivehje oo, että... Hei, mä tuun. Se on saman kokoinen kuin tää mun mielestä. Minkä värinen? Mä en tiedä kumpi on pahempi, punainen vai keltainen, kun molemmat näkyy. Missä se oli?
Mä otan sen. Ei ollut mitään muuta. Täällä on toinenkin talo. Katsotaan me se. Mitä vittu? Mitäköhän mä otin just? Yellow track pants. Ei. Kaikkea paskaa. Niin sitten. Oho. Mulla. Ei, ei. Se on kuin pelaaja. No, I don't. Okay. Finish. You kill me? No, we're peaceful. Kill me, please. No, sorry. You? Kill me, please, please, kill me. Ne haluat se tapa. Joo. Tuuksä? Yeah, yeah. Miksi mä pääsin tän pyörän kasviin? Toimiks toi pyörä sulla? Anna palo, lähetä mene. Noi oli oikeasti ensimmäiset ystävälliset kaverit. Ne vaan halus kuolla. Me nähdään ne puskaa, joo. Siellä se taitaa just olla. Siellä edessäpäin. Joo, mutta tossa niinku ton kaupan pihassa. Mulla on se kirves, jos tarvit. Teleporttava paska. Taas lähti helaa.
natu rela. Istun ja ihmettelen. Auta! Apua! No mua vietiin nyt. Juoksen täällä kaupan pihalla. Joo, mutta täällä oi saatana. Täällä on joku 5. Oh fuck. Mutta mä oon täällä talojen välissä. Ai saatana, umpikuja. Mulla on varmaan joku 5 kaveria peräs. Ah! Mulla on ehkä 10 kaveria peräs. Mä juoksen nyt tonne joelle. Mä en keksi muuta ratkaisua nyt. Nyt niitä on vaan vissiin 2 perässä. Ei! Hä? 1, 2, 3. Oho, kuka ampuu? Niitä oli joku 6. Mä näen sut, pysy siellä. Mä tuun kohta sinne, kun noi häipyy tosta. Mä näen sut pysy siihen. Eiköhän ne häipyny jo. Mulla oli joku 6 perässä äsken. Juokse säkin tänne joelle päin. Oi saatana, nyt tulee kaikki sinne. Juokse. Juokse. Nyt se on sama ongelma kuin mulla oli äsken. Onks se sää? Pysähdy. Mä oon tässä puskalla. Okei, sit mentiin. Johan mä kerkisin pari sekuntia huili. Mun on pakko istua vielä, mulla on alle 70% helaa. Tuleeks niitä vielä? Voi perke. Mä oon nyt tässä pienen puun juuressa.